capito. Loistavaa! Tiedän, missä mulla on no problem. Siis mulla on 4-2, mutta kun mä mielestäni painoin kyllä, että 3-2. Mä menen tänne nurkkaan, jos se tulisi tänne. Ai helekkä. Niin. Imi äärelle, että täällä on ihan hulluja pelaajia, tulkaa kahtoon. Mä sulle niinku syötiin. Kyllä. Orja. No niin.
sillä oli koko ajan. Taisi olla ihan vitu jumpskare mun. Nyt oli ihan vitun kuja, kato. Miten mä oon? Vitun! Mä lennän. Yes. Haista vit. Tuomas, tuu vaan. Alin. Ja siellä. Vitun hyvä. Virke julkaisi sen videon. Ja sitten kaikki... Back. Miksi sä ottasit tuohon? Koska siinä oli mulle ilmanen syö. Mutta siellä ei ollut vaalimahtia. Vaalimahti oli siellä minus 2 astetta oikein. Hyvä aloitus, Pekka, näitä li... No niin, mä jään vaan afkaan. Joo, tää on se taku. Ei enää.